Helsingin meripelastusyhdistys on Suomen meripelastusseuran paikallisyhdistys täällä pääkaupunkiseudulla. Me ollaan täysin mukana olevat vapaaehtoisia, eli kukaan meistä ei saa tästä toiminnasta minkäänlaista palkkaa eikä muutakaan korvausta. Me pelastetaan ja autetaan ihmisiä erilaisissa hätä- ja pulmatilanteissa tuolla merellä. Meillä on Katjan kanssa pitkä yhteistyö. Katja oli suunnittelemassa päätalon alakerran remonttia. Siitä tuli semmoinen, että ei olisi ikimaailmassa tehty semmoista, ja nyt tarkoitan positiivisessa mielessä, ei olisi uskallettu käyttää semmoisia värejä, uskallettu tehdä semmoisia ratkaisuja, mitä alakerrassa tehtiin. Sen takia oli aika luontevaa ja helppoa tavallaan lähteä yläkerran remonttia toteuttamaan, koska me tiedettiin, että Katjalta tulee semmoisia ajatuksia, mitkä on raikkaita, uusia ja semmoisia, mitkä herättää, että vau, tää on mahtava tää tilanne. Tämä meripelastusasema, jossa me toimitaan, on ollut meidän käytössä vuodesta 1986, eli reilu 30 vuotta. Ja sitä ennen tämä päärakennus on ollut erilaisissa käytöissä muilla toimijoilla. Talohan on vanha 1900-luvun alusta. Ja kun me lähdettiin tähän remonttiin, me kysyttiin meidän aktiiveilta venemiehistä ja kuuluvilta, että mitä me halutaan, mitä me tarvitsemme. Ja selkeästi eniten tuli, että me tarvitsemme majoitustilaa. Me haluttiin siitä semmoinen viihtyisä majoitustila, jossa venemiehistä pystyy päivystyksen ohessa sitten hyvin yöpymään ja lepäämään. Tämä projekti oli meidän kannalta kohtalaisen haastavaa, koska joka ikisellä on omat mielipiteensä, että minkälainen tuo olisi pitänyt olla, mutta kuitenkaan kenelläkään ei ollut semmoista käsitystä, että mitä me voidaan siellä tehdä. Katjas Design oli mukana alusta asti, eli silloin useita vuosia sitten, kun lähdettiin ideoimaan tätä, meillä oli toki se speksit, että haluttiin sinne tätä majoitustilaa ja tämmöistä omaa rauhaa. Ja sitten Katjas Design lähti pohtimaan siltä perusteelta, että minkälainen se ehdotus voisi olla. Me saatiin aikoinaan 3 vaihtoehtoa, jotka me sitten esiteltiin jäsenistölle. Ja aika mielenkiintoista oli, että melkein kaikki oli sitä mieltä, että tämä valittu vaihtoehto oli se, minkälaiseksi sitä halutaan viedä eteenpäin. Toi meidän yläkertahan on äärimmäisen hankala tila. Se on kooltaan noin 44, mutta siellä semmoinen seisomakorkeus on vaan ihan siinä keskellä, eli se ei todellakaan ole mikään semmoinen helppo suunnittelupaikka. Ja tämä oli ehkä se meillä se haastavuus itsellämme, että ei me pystytty itse sanomaan, että miten siitä saisi hyvän tilan. Ilman sisustussuunnittelijaa tästä projektista olisi tullut hyvin paljon pelkistetympi ja huomattavasti paljon tylsempi ja vähemmän viihtyisä. Eli nyt siitä tuli semmoinen, mitä me ei olisi ikinä kuviteltu, että me omin voimin oltaisiin ehdotettu tai pystytty toteuttamaan. Ja täytyy sanoa, että jokainen, joka tuolla on nyt käynyt sen remontin jälkeen, niin on yllättynyt, että miten tästä voi oikeasti näin viihtyisän ja hienon ja myös toimivan saada. Niin tässä projektissahan ei oikeasti muuta ollutkaan kuin haasteita. Että jos talo on 100 vuotta vanha ja mielipiteitä on kovin paljon, niin tämähän oli yhtä haasteiden ratkaisemista tämä projekti. Mutta toisaalta se oli erittäin mielenkiintoista ja mukavaa työskennellä Katjan kanssa, koska kun ongelmia ja tämmöisiä haasteita tuli, niin niihin sitten etsittiin ratkaisuja ja löydettiin niitä ratkaisuja, eikä sillä että näistä tuli vaan isompia ongelmia. Yhtään negatiivista palautetta ei ole kuulunut ja oikeastaan on tosi kiva olla nyt valmiin projektin kanssa, koska tiloista tuli niin hieno. Eli kaikki, jotka on siellä ollut, käyttänyt, majoittunut, niin on sanonut, että vau, tämmöiset tilat meillä olisi pitänyt olla jo aikoja sitten. Eli tosi hyvin on otettu tilat vastaan. Yksi mitä me ei olisi ikinä tullut meille mieleen, on se, että tämä tilahan on, tai tämä paikkahan on meren ympäröimä. Käytännössä tämän talon joka puolella on vettä,
Mutta Katja toi tänne sitten sisälle myös sitä merielementtiä, että jokaisessa tilassa on hienot tämmöiset valokuvaseinät, ja tää on tavallaan tuo nyt ihan jotain muuta, mitä me olisi ikinä itse ajateltu, että meillä sen olisi ollut valkoista tai ruskeata tai jotain. Ja nyt jokaisessa shopissa, jokaisessa huoneessa on tämmöinen rauhoittava maisema ja tekee kyllä tilasta tosi omanlaisensa. Ja pakko vielä sanoa, että nämä kuvathan on siis Katjan itse ottamia ja sitä kautta siis niin kuin ei mistään valokuvapankista, vaan oikeasta elämästä ja Katjan ottamia. Tykkään.